Joo, mutta Blade jatkuu ja samalla myös striimoa niin kauan kun ei mitään kyseenalaistettavia läkkimisiä ja muita ongelmia ilmene pelissä. Eli jatketaan oikeastaan siihen mihin jäätiin edellisessä osassa. Lähinnä striimaan tämän hummin vuoksi. Ei tämä vaan välttämättä kukaan tuu kattomaan, mutta kuten aina on sanonut, se on sillä paljon väliä. Eli jatketaan banniittien hakkaamista sillä välillä, kun mekki piästi odotaan, että syttyis sota, että mä saisin rahaa enemmän. Sillä se sui pidemmänä. Mitä mä oon tosta aikisti niitä joukkoja, niin mulla on aika eliittiä sakkia tässä. Tiivistettynä. Mulla on todella hyvä ratsuväki yksikö tällä hetkellä. Joo, bannitin teurastamista. Nyt nämä kimppuni myös hyökkäs banni tätä. Tää täysin satanainen tapahtuma, joka... Nyt mua ammutaan aika kova. Joka... Mitä ihmettä? Ootas nyt mä täytyy keskittyä. Joka yö pieni maa... Tai joka yö kun menee jonnekin tohon kaupunkiin, niin on mahdollisuus, että käy näin. Eli bannit ei hyökkä kipu. No niin, teki paljon enemmän lämää muuhun, kun mä osasin odottaa. Sinä yleensä jumittain jossain puskan takan. Juttu ole yks. Kyllä, kyllä. Ai jäi. Kyllä, kyllä. Olisiko vielä joku jossain? Sit saa rahaa, minkä takia se ei oo maailman suurin onnettomuus. Näin tosiaan voisi ilmaista oikeastaan. Ei oo rikappiasta mitään. Onko tän nyt ilmestynyt se tuho paniitten tukikohta tehtävä? Ei. Okei. Okay. Sit saa hyvin rahaa sen takia. Sen oikeastaan olisin mielestäni vastaanottanut, mutta ei sitten. Sain nyt tossa ainakin 400, kun myyn niitä kamppeleita. Juu, ja mulle ei edelläkään hito oikein ottaa peksi rahaa, että mä voisin uhrata sitä mihinkään yksittäiseen tuotteeseen. Joo, jaakataan näitä vaan ja päivitellään joukkoja samalla. Tuoksyykin. Okei. Okay. Paljon takin kääntämisiä tapahtumassa. Mistä mä en oikein sulla saatu kyllä keffaa niitä koskaan? Siis haskeas mun valtakunta niinku säilis jotenkin ehänä. Mä itseasiassa niinku mä eilen sanoin tekevän, joskin mä sit sen enempää tein selittää, niin toi tutkin sitä vallankaupassa, mä ei käytäs oman kuningaskunnan aloittamista, niin mut oli näin, jos yhtäkkiä alkaa käymään niin, että mä olen saman tai se mun sininen valtakuntani alkaa saman turpaa ja kovaa, sillä me menetään paljon kaupunkeja. Niin siinä kohtaa mä todennäköisesti yritän perustaa mun oman kuningaskuntani käytännössä sen sinisen valtakunnan raadon päälle käytännössä. Mut se on lähinnä sit paras suunnitelma siihen asti olla niitten puolella. Ei tietysti nyt kun mulla on vasta kaksi semmoista piskuista kylää, niin olisi semmonen linnakin hauska, jos on kuningaskunta perustaa. Ja semmosen pystyy tekemään nimenomaan. Pystyy luomaan oman kuningaskuntansa. Mistä kaikki vaan rynnäköön ja miekat esille ja tappamista. Ja väistellään ohjuksia eli heittokehät on ohjuksia sen takia, koska ne tekee paljon vahinkoja näillä heiteltäviin. Näin se menee. Joo. Nyt tyypit on reippaasti elitimpää poukkaa, kun nää banniitit, niin homma toimii. Näin se menee vaan hoti. Mutta tuo on sinne ihan maassa. Jei. Okay. Lisää vankeja. Erinomaista. Munkin vielä lisää kolikoita. Ketä en nosta tasoa, koska alkaa muukin porukka olemaan korkea tasosta. Tarvitaan yksi tommonen eiste. No, jos ne kerran aja antaa mun sitä painitehtäviä, niin mä voin sitten ihan hyvin mennä takas tänne tapaamaan niitä siiraidereita. Tai voisin itse kysyä, että onks tää näitä mitä liian metsäpanniitteja kysymä. Okei, nyt toi, me ei edes olla sodassa ja toi tyyppi, okei. Tässä niinku se pääjuvani, miten tässä niinku vallataan asioita, niin on, että toi
kuka ikinä onkaan sitten äänestetty sotajohtajaksi, niin käytännössä kerää kaikki tyypit yhteen jonnekin paikkaan ja sitten lähdetään pörräämään. Mutta toi, nyt ei olla sodassa, niin sille ei itse ole mitään oikeita tarkoitusta. Kuten tosi hyvin tapahtui, että se tehtävä heti niinku kansen laskoon pelitajus itsekin sen homman mahdottomuuden. Myöteisesti niin ei kyllä vaikeeta ole käynyt, että tuli oikeastaan ihan hauska kehitys. Sammutaan näitä tyyppejä, jotka on teoriassa vielä heikompi kuin voice panetitkin tavallaan. No, tyyli Servood, Robin Hood, panetit, jolloin kaikilla on jousipyssyt. Mut suurempi huoli, kun ne jousipyssyt on toi niitten kahden käden kirvet. Jotka ei varsinaisesti ole hirveä tehokkaita, mutta niillä on pitempi kantama, niin väliin saa tapettua kovakin peukka. Kovempaakin. Nyt mulla on aika hyvä balanssi näitten eri sotilastyyppien välillä. Nyt kun tää asia tutkii, että nyt se oli pitää 25 kaikki keskimäinen. Niin. Se on oikeastaan aika hyvä balanssi kyllä yleisesti otettuna. Mutta näin tyypillis haskeut, että niillä ei oikeastaan kilpiä. Mikä on haskeutti jousimiesteni kannalta. Missä mä laitan ne liian... Joo, mä olisin... Ja liian lähellä tota mun jalkaväkeä, niin ne ei pääs tulittamaan täydet. Tää kaikki ei pääs ampumaan sit tota kun ne... Ammun niitä! Kyllä. Jun täytyy oikeastaan harkita sitä kilven heittämistä mäkkeen ja kahden käden aseen hankkimista. Tai ottamista käyttöön. Että mä saan enemmän nuolia. Koska mä kuitenkin teen ihan mukavasti lämmäneen nuolille, enkä itse joudu valtava vaaraa. Kyllä, ammuin sotilaani hevosta päähän. Erinomainen siirtyminen. Jei, ketä ei kuollut, mutta vankeja saatiin, kyllä. Toki se, että kuin kovin ne panetit on myös vaikuttaa se, että kuin paljon rahaa niissä saako ne myy, mutta... Niissä on silti aika paljon. Joo, mä... Sit kun mulla on tarpeeksi rahaa, että mä voin niissä niinku tuhlata kestä, niin sit mä vaan hankin itteni kahden käden miekan. Se taitaisi olla se jutun juoni. Ja sitten lisään muolia, niin sit mä voin vaan tulittaa nuolilla kaikki totereikä. Kaikesta turvasta. Täytyy vähän miettiä, mitä tällä tyypillä tekisi. Minäkin osa sano. Voisiko ihan vaan jättää tällä? Ei olisi mun silti hyvä tää teonkin. Otas vaikka toi looting. Joka on agility skill, okei. Muistin, että tästä tyypistä paremman ratsasta, niin tääkin saa semmoisen kunnon sotahevosen, se voisi olla hauska juttu. Looting, kyllä. Looting tarkoittaa sitä, että kuinka paljon kamaa saa, kun voittaa taistelussa. Ja se myös parantaa että kaman laatua, mikä on hyvin hyvä juttu sillä... Kyllä, koska toi... siis toi... Saa arvokkaimpi esine, että saa sitä kautta enemmän rahaa. Sitten aikana. Ja onko taas noinkin. Estetti tai jostain orikauppias. Koska alkaa kapasiteetti tulee täyteen. Ja täytyy tuossa viesissä olisi mehmetön mukaan, että moni sekos, siis kulutui mikäli alert ääni, toi Windows 10, jossakin tulikin vieressä suunnasta. Mä en varmaan, että tuli, ei se varmaan tullut tuohon videolle, tai streamiinkään. No ratsuväki saa mennä jopa tähän. Tai tähän. Ei vaan tohon. Ja meni vaan suunnasta takaisin. Okei, nää pitäis olla hyvin erinomainen tilanne, koska noin mun varasjousimia ei pääse ampumaan täydellä teholla näitä tyyppejä. Kyllä, nuolia. Ammutaan itsekin. Pian pitäisi alkaa väkeä kuulemaan. Mulla on myös muutama hevosjousimessa saamisessa armeijassa, niin... Ne ei varsinaisesti ole jakuttava hyviä, koska niitä täytyis oikeastaan vähän niinku kontrolloida erikseen, niitä täytyis olla paljon, mutta... En nyt saa olla nolla. Näin se on. Kaksi headshotia. Eikö ei? Ainoastaan yksi. Snyft.
Niin edes mun joillakin noissa mun jalkaväelläkin on vielä heittokirveä, niin en edes pääs mennään luokse ennen kuin ne kuolee. Ja nyt ne lähtee livettiinkin nämä. Ja kaikki perään. Ne juu teurastettiin aika pahoin. Ja oli saa tulos. Juu, tässä on semmonen epämääräinen moraalisysteemi, jos niinku lähtee taistelusta, sotilaat lähtee taistelusta lipettiin, mut sitä ei varsinaisesti niinku lue missään niinku, et mikä sen määrittää. Kai se voi olla niinku, et kuinka paljon tyyppejä menee tuli niin edespäin, mut toisena voi käydä niin, että on niinku tyyli yksi tyyppi lähtee lipettiin ja kaikki muut kuolee, mut se on väliin vähän oikea sano. Loppakäs sille paljon meikitystä. Nohan munkin tyyli tos huomattu oikealla, kun musta lukee moraali, niin sillä on jonkin verran meikitystä siihen, että kuin nopeasti omat tyypit lähtee lipettiin, niin teoriassa voi vaan vaikuttaa. Siihenkin sitten, mutta kumminkin. Ja nyt mä sitten etsin sen orjakauppia. Jaha, me julistettiin sota. Keltaisia tyyppejä vastaan. Tämä on varsin erinomaista itse asiassa nyt, kun asia miettii, koska keltaiset tyypit on heikkoja. Ja niillä ei tainnut olla väkeä tuolla. Mä uskaltaisin olettaa näin, koska niiden päätyypit on tuolla. Joten polteutuu kyllä. Tai itse asiassa eka kerta, kun tää sinne valtakuntaa sodassa keltaisten kanssa. Et se ei vasesti ja hirveen yleistä, koska ne toisi puoli kautta. Mut jo nyt ryöstetään JPEGissä kaikkia. Rikastutaan! Hurraa! Erinomaista! Pelin avokkain ensin joka on silkki. Kyllä. No, matto, mut se on käytännössä silkki. Käytännössä näin. Sit vaikka mä en ehtinyt myymään näitä kamoja, niin pojahan täytyy heittää näitä mäkään. Kengät mäkään, tuo mäkään. Tuo. Kirvas mäkään. Onko mulla jotain muuta arvotonta, joka olisi vähemmän avokasta kuin nämä? Noita mä säästän, noita sinne tuolla alla. Nää on myös itse hyvin avokkaita nyt kun asiaa katsoo, mutta... Joo. Kyllä. Tyrrin. Ai ne, siellä oli taistelu. Hups, no toi mukaan ei missä sitä. Tai toi mukaan se juttu oikein. Okei, ja toi joo, okei. Täysin juuri jotain, joka liittyy pelin ekonomiaan. Hauska. Nyt saa todella sikapaljon rahaa. Tämä on äärimmäisen erinomaista. Kyllä. Näin se menee. Pitäis kun heittää itse toi kiiväs? Ei vielä. Inte just nu. Ja sitten Deshavi. Hankkii jotakin itselleen. Oman tuon. Ja sitten vetelee itselleen. Powertrania. Powerstriken. Vaikuttaa kuin kova se lyötti käytännössä. Ja tällä hetkellä hän lyö hyvin kova. Näin se menee. Ei muista kattoo vielä tavarana. Eiku katsoinko mä tän? En tainu. Täti katsoinko sillä kerras se orjakauppias. Täällä on yksi orjakauppias, mut se... Tää niinku pelin ainoa orjakauppias, jonka nimi on orjakauppias, joka pysyy täällä samassa paikassa joka kerta, mut se annetaan huonommat hinnat käytännössä. Mut se on semmonen, että jos ei oo mitään muuta vaihtoehtoa, niin sitten voi antaa. Mut eikä se niissä turpasia. Ei oikeastaan. Tehdinkö mä mukaan tappelun? Kyllä. Paljastu, että se on myös petturi se tyyppi. Se oli ennen meidän valtakunnassa, niin... On vain oikeutettu, että teurastamme hänet. Ja nyt... Mä tuli tässä viime tingas, niin täällä on 5 tyyppiä jäljellä. Mikä on hauskaa. Sitten vaan kylmästi koitan murhata ne. Onko tuossa peräti petturi itse? No on, no. Henkilökohtaisen kunnian nimissä minun on hänet saatava nyt. Petturi! Joo, Petreidas! Sitten täytyy olla nopea ennen kuin se kuolee. Noin, kyllä! Sain henkilökohtaisesti nirata petturin. Joka oli kyllä myös pelin sisällä hyvä ystäväni. Minkä takia se on entistä oikeutetumpaa. Se on vähän semmonen, että kottamit tilanne, kun... Mä olin rakentanut siihen hyvät suhteet ja niin edespäin. Joo. Olet vankini. Kyllä. Oikeus on puhunut. Siinä on semmonen reilun 33% chanssi, että saa niinku vangiksi jonkun noista lordeista. Joka kerta kun voittaa ne taistelussa. Piritettäisikö tää linna? Fyy, en mä nyt ehdi just nyt
tekemään tuota seudetua. Ja sitten mennään sunoon. Ja toivotaan, että tuore kappia. Ei löydy snyft. Sapuskaa täytyy kyllä ostaa. Jonkin verran. Ja mennään sitten Uxhaaliin. Uxhaal. Kyllä. No ei vaan pannitteen. Okei, kiitos, me istutaan noiden kanssa. Paina väärä nappia. Mennään sitten tuonne toverina sen sijaan. Ah, siinä on narikaappis. Erinomaista. Rahaa. Kuin roskaa. Mutta jonkin verran olisi syytä vielä kerätä. Sitten paljastu, ettei enää ahtonlanka. Siinä kohtaa mä sulle, että mutta untilteen. Tossa olisi semmonen hauska miakka, mutta se vie yli puolen mun rahoista. Se on sellainen, että joo, ei ehkä ei kannata. Ostetaan lisää sapuskaa. Koska sitä kuluu kohtuu tiesee tahtiin, kun väki on pienessä. Niin kun aloita pelin sillä, että sulla on niin maksimiarmeja kapasiteetti jo 20. No mulla on 99, niin se sillä niin kuin, että se kehittyy. Joo, tässä jos ennen keltaista on jotenkin, kun ne aloittaa täältä, niin ne onnistuu jotenkin nappaamaan tämän paikan tästä. Se olisi itse asiassa erinomaisen hyvä paikka polttaa nimittäin nämä kylät täältä, koska niistä on rahaa. Mennään polttaa Ilviä. Ilviä kun täällä ollaan, joskin se on vähän kisa, koska myös mun tekoälykaveri tuntuu ja tajuavan tämän asian varsin hyvin. Toki se löytyy myös jotakin, jonka murhata. Ilviä, onko täällä ketään? Ei. Erinomaista, poltetaan kylä ja saadaan vielä enemmän rahaa. Erinomaista. Ja vaikka ne yllättäisikin mut, niin se on aika yllätys, mutta toi mulla on siinä kohtaa vahva asema johtuen siitä, että asioita, eli siis toinen ja Sara, niin on todella huono jalkaväki. Ja silloin kun johtuu yllätetyksi silloin kun poltetaan kylää, niin siinä käy sillä lailla, että ajatukseni katkeilevat, muun muassa se tapahtuu, ja sitten se, että niinku ratsuväki joutuu jalkautumaan. Se on. Joo, okei. Viholliskaupunki, niin ei voi tietenkään myydä siellä mitään. Pelin alkupuolella, ennen kuin sä oot hirveä tunnettu niin edespäin, niin se pystyy niinku hiipimään sinne vihamiehen kaupungin. Okei, tää on huono juttu, me taitaa hävittää sitä. Nyt vihreätkin mun kanssa sodassa. Mikä todennäköisesti tarkoittaa se, että me hävitään tämän sota aika kovaakin mahdollisesti. Mikä ei ole hauska juttu. Ei tietysti koska mennä vihollisten linjojen takana. Mutta minkäs voin. Joskin näin saari niitä sen verran. Okei joo, me ei tullu millään ilveellä voittamaan tätä. Miksi sitä tyyppi lähtee mun pakoon, vaikka mulla on valtava miessalivoima? En tiedä. Nyt ei oo rästekoilu, vaan mä kalkuloin, että mä vois voittaa käsen, mut menettäisi niin paljon väkeä, että se ei ole sen arvoista. Okei, tuo tulee kavereita tänne avustamaan. Okei. Okei, joo, mennään vaan pelastamaan tuo kylä. Ei tuota. Ei jäädä odottelemaan. Seuraava päivä. Sitten. Noin. No, okei, nyt ei saanut niin paljon rahaa, koska inventaari kapasiteetti on paljon pienempi. Mutta kohtuu paljon kumminkin. Enemmän kuin oli hetkestä. No niin, missä se hiipirano? Hiipirano tuo. Okei, mennään nopeasti pelastamaan se kyllä pannittien nikestä. Kyllä. God damn it! Yks meidän... mikäli on lordi, vasalli tyyppi... meni vihollisen puolelle, mikä on hyvin valitettava. Koska se on todella läystävä. Ja toikotaan, että kuningaskunta on yhden armeijan heikompi. Toki se oli yksi sellainen tyyppi, joka oli jo valmiiksi tullut meidän puolelle toisesta valtakunnasta, niin se on ihan... se on muutenkin heikko käytännössä, mutta kumminkin. Sitten te saat tulla tuolla. Okei, nyt vois hiukan liukahtaa, mä itse voin yltääkin näihin. Miksi? Yksi mun eliittityypeistä, niin meni tajuntaansa panneetille, en tiedä. Voma keihät. Kato, tekoälykaveri tajus mennä tosta. Erinomaista. Pyytään ympärän. Sitten saadaan, että juu, en minä noin tätä vitsä. Ei sitä saada lisää kunniaa, ja kunnia vaikuttaa siihen asioihin. Sitten kun tätä saa kiinni noin kaveri tuolta jostain. Vai mikä tuo armeija tulee? Ei mikä. Onko?
Joo, ideana olisi, että mä löydän jonkun, joka tarpeeksi heikko mun nujerrettavaksi. Kyllä mun maksettiin 7000. Hujaako? Se oli erinomaisen paljon ihan vaan niinku perustyypistä. Kyllä, Kreivi Lokasson, joka on myös petturi. Hän saa luvan heittää henkensä ja kovaa. Kyllä, juu. Voisiko sinä tuoda meidän paljon? Ei. Okei, idiootti. Nyt on aikasi kuolla. Kyllä. Ja koska se on mun valtakunnassa, niin mä tiedän erinomaisen hyvin, että mikä... Että mun armeijani on erinomaisen hyvästä vastaan, koska noiden tyyppien vahvuus on... Ja mun tyyppien... No, mun valtakuntani tyyppien, niin vasesti minun yksittäisen armeijani. Vahvuus on se, että niillä on pirun hyvä jalkaväki, mutta niillä ei ole lainkaan ratsuväkeä ja huonot jousimiehet. Mulla on taas pirun hyvä jalkaväki, pirun hyvät jousimiehet ja pirun hyvä ratsuväki, jolle nää heikkoja. Heikkoja sen takia, koska niitä tyypeillä on kirveet, eikä... Kirveet on käytössä niin lyhyit, että ne ei meinaa helpolla osua noin ratsuväkityyppeihin. Tosin jos ne osuu, niin tekee paljon elämää. Mut jos nyt ammutaan heidät. Mahdollisimman hauskasti. Ratsuväki saisi jopa mennä tonne asti. Ja sieltä lähtee heidän kimppussa sitten. Tulevat tuolta tommosen hauskana aaltona. Mikä toimii erinomaisen hyvin minulle, koska sit mä voin vaan... Seisoo tässä ja antaa niiden tulla ammutuksi. Mutta yksi tyyppi ei enää ammukko. Siinä se toisina jousimiesten kanssa semmonen semi-ongelma, että jos se laittaa seisomaan useammassa linjassa, niin kaikki ei pääse välttämättä ampumaan. Mutta toisaalta niiden kilvet siis niinku suojaa toisiaan, ei tietysti näiden vasiosti miehen, niin ne on hiukan kestävämpiä sitten vastatulitukselle. Ja mulle ei kyllä millään riitä kantamaan tässä jousipyssyssä tällä hetkellä tonne asti. Voisipa käskee ratsuven seuraamaan minua tänne ja lähtee heidän selustaan. Kyllä, tässä pystyy jopa strategisoimaan. Se on semmonen pari hevosiosimies tosta, niin ne olisi hauskoja. Suisi nampu näitä pitää tehdä eikä. Lähetään salamurhatehtävälle ja nirhataan niitten kenraali. Jolle ne lähtee meidän perään, mutta... Sitten me voi lähetä lipettiaan. Sinne niinku kääntää selkäänsä mun jousimiehille. Ja sit on hauska. Kyllä. Nyt tässä kohtaa niin sui pitää lähteä lähimmä tyyppi kimppuun, mikä on me. Ja siinä tässä kohtaa me tehdään näin. Ja sillä välin jousimiehet ampuu ne täytyy reikiä, koska ne kattoo väärään suuntaan. Ja nyt käännytään ja lähetään rinnakkoon. Kato mä osunkin. Piin. Nää aika eliitteen tyyppe. Tää voi sattua paljonkin mun ratsuväkeeni. Mutta toi on mukaan ei liikaa. Katso nyt. Siin meni ritari. Ritarimies heitti henkensä. Tätä vähän pelkäsinkin, koska noin tyypeillä on kahden käden kirveet, minkä mä unohdin. Ratsuväki vois meikä kyllä lähteä lipettiinkin. Kaveri, Jermi. Seuratkaa minua. Nyt alkaa liikaa väkeä kuolemaan ratsuväessä. 3. No kumminkin. 3 on liikaa, kun ne on peli kalliimpia ja parhaimpia yksiköitä. Sinä tamutaan. Ei sitten. Kyllä, niin se on tamutaan. Muita laukaus oli aikainen. Tuolla on yksi urpo jossakin, joka ei taida edes liikkua minnekään. Eikö nyt se liikkuu jonnekin? Kuka se on? Mitä se tekee? What? Se on juokseksi vakoa. Ei saa jousimies. Varsjousimies, mitä niin ei saa. Se on joku semmonen rannan paikkas toi. Varsjousimieheni vastaan se varsjousimies. Huh. Kyllä. Nirhattu. Erinomaista. Joo, 3 ritari kuolen, mikä ei oo hive kaunista, mutta pahempaakin on käynyt. Ja mä kumminkin saan eliittejä vankeja. Ja hyviä kirveitä, jotka myy korkealla hinnalla. Sitten vain näin. Sitten minä avaan verhoa, koska täällä alkoi liian pimeetä, kuten omaatte facecamista. Nyt on kyllä ihan päivä, että... YouTubessa ihmiset ihmettelee vuorokauden aikaa, niin nyt on ihan aamu. Mulla on vaan selkä ahdintaso.
Sit seikkaile täällä lisää. Tuo on se yksi survo, onko? Mitä kun tähän kyllä oikeastaan aio polttaa näitten kyliä paljoakaan. Sit tossa on niin paljon väkeä, mun täytyy lähteä lipettiin. Paitsi sen lähteä lipettiin mua. Voi olla, mulla on vaan niin elitti armeija, että joku ajatus että nope. Vaikka käytännössä ne voisikin hyvin voittaa, mut johtuen siitä, että niillä niin paljon varsiosimiehiä. Okei, tässä näin. No, okei, mä en etten. Okei. Hetkenä. Tässä on pieni, täysin olematon, sanotaan vaikka 5% mahdollisuus, että mä saan suostuteltu tän tyypin meidän puolellemme takas. Well, I have something to tell you. Kyllä, kyllä. Jotta, mä en tiedä onks tää paljon. Mä olisin täällä joku jotakin väliä, mutta sä täysin maat. Neillä on oma persoonallisuus, joku näistä toimii, mutta mä en osaa lainkaan sanoa. Okei. Okay. Jep, se ei tule meidän puolellemme. Kyllä, kyllä, kuole. Kuole sinä petturi, joka olet pettänyt meidät ja kerrot alleen, etkä suostu pettämään heitä uudestaan. Tai, et suostu kääntämään takkiasi takaisin meille, palaamaan meidän luoksemme. Joo, mulla on edelleen aika hyvin tasapainoinen armeija tällä hetkellä. Ja silloin samanlainen armeija kuin äskeiselläkin. Mikä on hauska juttu. Koska minulla on hyvät mahdollisuudet siitä vastaan. Mä voisin tärkeetä minä yksin kokeilemaan salamurhaamaan sen niitä generaalityypin. Joskin mä en tiedä, onko se paljon parempi. Se riippuu sitten minkälaisesta muodostelmassa ne etenee. Jos ne vaikka kävelee tulee hitaasti eteenpäin, niin siinä tapauksessa voi jopa parempi jättää generaali henkiin, koska musta oikeks ne vaan lähtee rynnäkköön. Toisaalta sekin tässä paljon nopeampaa. Okei, mä ammun sen. Käyttäisit kilpeä, hyvä mies. Ei sitten. Toki mä pystyn hämäämään täällä, että kun mä menen tänne, niin niitäkin lähdetäkin mun päälleni kimppu. Ja se kääntää selkänsä jousimiehille, mikä sillä ei tiedä. Toisaalta ne vois kääntää selkänsä munkin. Sinne. Okei, ammun tänne täytyy reikä. No, mulla on 16 multa enää jäljellä, mutta sekin jopa mikä ei mitään. Mä ainakin ampuneet maa, jos ei jäljellä kilpi. No, se on niistäkin enää, mutta kumminkin. Mennään aika tähän. Mun on kaikki niin sen verran nyyppi, että niille ei ilmeisesti oo... heittokeiheitä vielä tässä vaiheessa. Edetään muutenkin aika helppoa kauraa. Kyllä. Mulla on yksi nuoli. Kyllä, ja tappo. What? Joku pääs meidän luo. Goddammit. Yksi mun hevosjousimies heitti henkensä, koska joku urpa päätti, että tää voisi jopa tullakin. Mikä on hyvin valitettavaa, koska se tyyppi on aika aukas muuten. Skedän se ei tuupas, koska se ei... Niitä hevosjousimies täytyisi oikeastaan olla liikkeessä, jos ne ajattelee selviävänsä. Ja nyt näin ei oikeastaan ollut. Mikä on... huono tuuri. Kuolkaa! Maanpetturit! Maanpetturit kurjat! Kyllä, kyllä. Jep. Tässä on yksi tämmönen panssari. Kuten nyt noitakin tyypit huomaat, että niillä on samanlainen panssari kuin minulla, niin... Siinä kohtaa, kun sä pääset niinku kuninkaan vastaajaksi, sä saat valit itselle semmosen lipun. Ja sit se katois väriä kaikki sun... Nyt on yhdenlaiset panssa ite kilvet. Ja se on hauska juttu. Koska se näyttää coolilta. Ja joo. Maanpetturille osoitettu, että olisi kannattanut sittenkin olla meidän puolellamme. Kai tait right. Meni vaan toivon, että me ei menetetä mitään. Jos siis me ei vieläkään piitetä tuota paikkaa tuolla. Tai mitään oikeastaan nämä. Mikä siinä on se valitettava?
pyöritään täällä ja tapetaan kaikki. Se olisi se hyvä idea. Muistan mä lähden tonne. Niin mukka saa vastustajan, aivan. No mä olisin tähdätä menemäni Halmariin sitten, kun mulla ei enemmän vankeja. Ja toivoo sieltä löytäväni orkalppia. Sitä, että siellä olisi se strategia tällä hetkellä. Okei, joku noista vihreistä sai turpansa meiltä, erinomaista. Mun hiireni sekoilla taas. Täällä ei ketään puolustamassa. Pitäisikö mun olla niinkin uhkaava kehmapuolta kyllä? Ei, koska tuolla on... Nää kerää armeijaa täällä. Mikä on hyvä asia, ne keräsin näin kauas, koska se voi olla liikeempi juttu muuten. Ja joo, no jo ehkä vähän liian kovia. Niinku mikä hieman halukkaa, että hyökkää mun kimppu. Katsotaan nyt, kuinka monta lippua siellä on? Siellä on 2, 3. Niitä on liikaa tiivistetty. Toiset mä voisin... No, nyt ne tajus asian. Ei kesti vaan hetki aika. Kesti vain hetki, ennen kuin tekaili tajusi jutun juonen. Oletko sä yksinä sieltä? Kyllä! Idiotti. Pitäis olla heikko armeija. Itäs ei, tässä tulee ihan kunnon tappelukin, joten... Hauska. Kunhan se ei, niin vaan saa niitä kavereita paikalle. Okei, tässä tulee kunnon taistelu, ellei mä saa suosittelista. En. Tulee vaarallinen taistelu, koska siellä on suipiten yhtä hyvä ratsuakin kuin minulla, ja suipiten yhtä pelattavat joosimet kuin minulla. Mikä tarkoittaa sitä, että mä piileskelen kukkulan takana. Kukkulan kuningas. Tossa te ootte tossa. Okei, muistetaan... Eka kertaa kun kokeilen tämmöstä strategiaa, ja se voisi toimiakin. Eli joosimiehet on ihan korkealle yrittää ammuskella, nämä tyypit on piilossa kukkulan takana, ettei niitä ammuta niin paljon, ja ratsuväki on keskellä odottamassa, että vastustajan ratsuväki vääjäämättä tulee tähän helpokulkuisempaan maasta, niin koittaa murhata ne. Sitten Radnon nuoli. Ei sitten. Todennäköisesti heti kun ne näkee mun, niin 10 vaarallisjoosimiehet yrittää ampumaan. Ei no, niitä oli jotain vaan 20. Noilla, se vielä kokee aseman noilla mun joosimielen, ne vois teoriassa niin rohtaakin mua, jos ne... Sit kun ne tulee näkyviin. Voisit jopa mennä tonne. Te ootte tossa, ja... Te voitte suosiolla mennä hiukan vasemmalle. Koska ne jo menee tuolla. Jos se mua ammuta ihan mukaasti. Kilpeni osui nuoli, mikä kuulsi äänestä, joka kuului. Mä osuin sen vihollisen hevosen, erinomaista. Joo, tässä tulee suht, pitäis teoriassa tulee kova, suhteellisen kova taistelu. Nimenomaan sen takia niillä tota... Peli... Ei parhainta, mutta melkein toistaiseksi parhainta ratsuväkeä hallussaan. Ainoa mikä niitä ratsuväkeä parempi on nää mun siitarit, jotka on päivitetty vesioit niistä. Nyt tulee ihan pelottava määrä nuolia joka suuntaan. Nyt mä teen jopa niinkin ohjelmassa, että mä vaan laitan kaikki rynnäköimään. Ja yllätän ne kesken operaation. Nyt mä koitan keskittyä vihollisen ratsuväen nirhaamiseen. Koska se on vaarallisin niiden yksiköistä. Ei tietysti, koska ne menee mun jousimiestä kippuun. Tämä ei ole niinku suunniteltu. Katta mit. Tulen menettämään jousimiehiä varmaankin. Toisaalta osa mun jousimiehistä on noit... viikinkijätkien jousimiehiä, jotka on hyviä lähitaistelussakin, mut vastineeksi sitten nää huonompia ampumaan. Okei, tai itse asiassa menee yllättävän hyvin. Varsin hyvin. Sitten voidaan mennä uuteen muodostelmaan. Kyllä, koska sieltä tulee lisää vihollisia. Noin 30 kappaletta, mitä vaatin olisi silti hyvä valmistautu. Kyllä, kyllä. Yksi niiden nurppeja ei tonne seiskelemaan ja kuole. Ei näissä kilpi tuotu, mutta ei vielä kuole. Joku heitti henkensä vaan seiskelemaan. Tai menetti tajuntansa, koska se on sankan jatka. Yksi tonne selviytyjä tuolla. Kyllä, ei enää selvinnyt. Et ammu sitä! Kattamet. Et ammu sitä! Ja väkeä tulee lisää. Aasta! Niitä tossa, okei. Okay. Ois nampuneet. Täytän reikiä. Kuole sinä siitä.
Joo, mun ne on semmoinen, ettei hirveä tarkkoja ampuma. En kyllä minäkään. Se oli sen verran kaukana. Ai jaa, moi. Toivottikin siinä. Jaa, kaikki rynnäkkö. Okei, okay. No on aika vaarallisia, jos ne pääsee ampumaan, koska ne avaa sieltä meidän kaikki. Käytännössä. Joten ideaalisesti he eivät osu minuun. Hevoseni kylläkin, mutta kumminkin. Hevoseni kestää se paremmin kuin minä, muotoin asia näin. Taisteluun! Kyllä, kyllä. Ja toi aika lähti, lipittiin ja kuolee. Okei, tää meni itse se ainoastaan kaksi tyyppiä haavoittaa. Tää meni paljon, paljon kivuttumaan, mikä mä ajattelin. Kiitos strategian. Mikä on erinomainen sattuma. Tai tapahtuma. Okei, tossa toi. Tossa on paljon rahaakin. Erinomaista. Dun dun. Dun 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 dun. Homma toimii. Erinomaisen hyvin. Sitten mä päivä niin näkikin, missä poukka menee. Koitetaan oikein ton kimppu tuolla. Jos me vaan millään saataisiin kiinni. Kiusataan niitä vaan. Siinähän on... Siellä on 22 vaikin ritari. Okei, sit olisi todella hyvä päästä eroon. Tästä tulee oikeesti kova tappelu. Vaikka näitä on vähemmän, niin täällä on 22... pelin, sanotaan vaikka kolmanneksi paras ratsuväki. Joo, se on niinku pelin paras kolmas ratsuväkiyksikkö, niin niillä on niitä peräti parikymmentä kappaletta, joten mun olisi äärimmäisen hyvä saada porukkas korkealle, koska ratsuväki ei sovellu vuoritappelun tiivistetynä. Okei, mä tässä vähän niinku pidätään näitä tyyppejä. Ettei nää meitä on poukakimppu silloin, kun nää on vielä tekemässä tota. Joo, te näette tämän. Mutta minulla on nopeampi hevonen. Ai ai ai, niillä on joo semmonen. Ai ai ai, wow. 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 He, mut, mua ammuttiin headshotti mua päin. Hauskaa. Joskin ne menetti jo noin paljon väkeä. Okei. Okay. Nyt on vielä parempi tilanne. Okei. Okay. Nyt täytyy vaan itse olla joutuvan tammutuksi, niin homma toimii. Katsoakin niin olisi jopa jalkautua sitten, kun vain pääsee suipineen soveltuvaan paikkaan. Joo, ratsuväki jalkautuu, ettei se jää jumittamaan minnekään. Minkä saakka tohon? Sillä välin kun paras jousimiehen ja ampuisi jättänyt reikiä. Kyllä. Mikä on erinomaista. Kyllä. Nuolia, nuolisade. Sitten poistellaan näitä hevosia tästä, ettei ne häirittää jousimiesten ampumista. Pelin kestävin hevonen. Pelin kestävin hevostyyppi. Itse se ei näin liikaa häirit näitä, ei vaan muankaan. Okei. Täyteen reikiä heidät ammuttakoon. Joo, millään ei riitä kantaa. Me onko pelätä niin, että varsiosimiehillä on epähistoriallisesti, niin on pitempi kantama. Voi olla. Kyllä, homma toimii. Pian alkaa vammaa viimeistään heidän hevosiaan kuolemaan, koska nää ottaa aika mukaisesti vahinkoa. No niin, siinä meni yksi ripäivä pois pelistä. Kato, mä osuin yhtä ja tein minimaalisemmin vahinkoa. Mä osuin yhtä. Kyllä. Nyt alkaa pikkuhiljaa menehtymään, mikä on hyvin erinomaista. Se olisi oikeastaan hyvä, että osuisi edes niin hevosi, niin saan ne jalkautettu, jolloin ne ei ole niin tehokkaisi. Kun pieni lähtee rynnäköimään ja tämä on ikävä uutinen. Niin nyt. Ei kun ei vielä. Ota siitä. Mulla aina... Joo, mä taten lisää nuolia nimenomaan. Kyllä mä onnistuin tappamaan yhden. Oikein nyt kaikki voi lähteä rynnäköön. Mun olisi pitänyt pitää niitä hevoset. Käskee niitä pysymään hevosten sijassa, koska mä väärin tulkitsin... Ai niin jo, mä henkihevis. Aivan. Lipettiin. Mä väärin tulkittin kallion jyrkkyyden. Ai, nyt menee väkeä. Väkeä menehtyy. Minä menen piiloon tänne. Sillä välillä kun väkeäni kuolee ihan kiittävästi. Täällä hevosten takana suojassa. Lihamuure.
En minä nyt perääntyä halua. Perääntyäkin voin jo. Väkeä kuolee ikävän paljon. Ihan liikaa toisattuna. Hevonen, minä tapan sinut tästä edessäni. Kestää hyvin mukavasti elämä. Syö hengissä vaikka. Kyllä, tapan hevosen huikseni. Yksi tyyppi hengissä, joka lähtee lipetti. Erinomaista. Hyvei. Onko se aloituspiste tässä jossa? Kyllä. Tästä pystyy niinku aloituspisteessä pystyy vaihtaa kamoja kesken kaiken. Mä voin ottaa yhtäkkiä tää kahden käden kirojen ja sitten otan lait. Hujuu! Noin. Mee turusti aika. Sillä lailla kun tyypit jakaa yhtä tyyppiä. Kyllä. Kauheeta eläinrääkkäistä ajankuluksi. Ja viihteeksi, mikä on vielä kamalampaa. Sä ei täällä päästä pakoon. Wop! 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 Tai sitä voi jättää erinomaista. Okei, mun itseasiassa kuoluko kolme, mutta se vaikuttaa pelottavammalta kuin on. Vuoristopannit ja vapaa. No se olisi ollut tavallaan hyvä, koska no pannit ei pysty varmaamaan kyllä, mutta toi niissä on semmonen hauska ominaisuus, että kun ne nousee taso, niin ne muuttuu maanjustoksi jostain syystä. Ja sit vasta sen jälkeen ne alkaa muuttuu perustyyliksi. Hyvät kengät. Okei, ne vois jopa mennä yhden kavereista. Ja erinomaisen hyvä panssi, sekin voisi jopa mennä yhden kavereista. Ja nyt sai todella paljon hyvää luuttia johtuen siitä, että siinä oli niin paljon sitä eliittiratsuväkeä. Täytyy itse asiassa katsoa, niin kuin, että ketä hyötyisi näistä eniten. Näistä uusista kengistä. Varmaan Marnit, koska se on ratsuväkimies. Ja ratsuväkkäy sillä, että niitä useammat iskut osuu niitä jalkoihin, minkä takia on hyvä, niillä on hyvät kengät. Näin se menee käytännössä. Tai itse vielä parempi panssa, eikö se mitä täällä on valmiiksi. Mistä itse yllätyin, koska mä muistin, että panssa ei paljon parempi kuin se oli. Mutta ei ilmeisesti ollutkaan. Virhearviointi siis. Otatko sä vielä tämänkin? No voi tottaakin. Sit saa vaan sanoa, että sulta löytyy aseet kaikkiin tilanteisiin. Kaikkien aseiden mies. Kyllä. Nyt se näyttää aika pädässiltä. Ne on muutakin eromuskia, kun edes hyöty paremmasta varusteesta. Ja kypärästä erityisesti. Mikä se löytyykin vielä? Erinomaista. 375. Ei ehkä ihan tarpeeksi. Mut onko tämä? 39. Ja 6. Okei, okay, mä olisin tää parempi. Ja saa luon näyttää tuolta tyyppi. Mä olisin näkyy antaa sen valtavamman kirveen tälle tyypillekin, mutta en tee näin. Tuntun. Tai sitten mä vaan jalkaa tän tyypin ja annan tälle tän kahden käden kirveen ja otan itselleni ton. Tää kuulostaa jutulta, jonka mä voisin jopa tehdä. Elikkä jeromus jalkautuu. Kun ei kumminkaan voisin hyvä ratsun kanssa ole. Antaa hevosen tonne, saa itselleen valtavan viikinkikirveen. Ja antaa minulle takaisin tuon aseen, jota minä fanitan kohtuu paljon. Pitäisikö mun sitten antaa se tällä Marninille? Kun toi jo kumminkin. Tällä on hiukan pidän kantaa, mutta nää suipit ei yhtä hyviä. Mutta ei umpaalansat. Mutta saa vahvempi kilpiä vastaan. Tää lähinnä, kumpa mä itse haluan käyttää. Tätä vai tätä. Muisen mä otan ihan vaan tämän. Ja nyt sillä on tuo miakka, okei. Okay. Ja sit mun täytyy löytää itteen lisää nuolia. Mä lähden toteuttaessa sadikeen. Mä silti pidän ton kilven itteen, koska mä en varsinaisesti hävii siinä mitään, mutta toi. Et, no se niinku se kilpi silti suojaa sun selkäsyypit, ja sä voit silti ottaa sen käteen, vaikkei sulla olisikaan yhden käden asetta. Voisit tehdä näin. Ja nyt tois vähän kuin pikkuhiljaa tulee. Tääkin olisi löytyy paremmasti. Eiku ei oo. Inventaario management, kyllä. On hauska juttu aina. Ja sitten tuohon kiitän kolman lyönnin. Teke tulee. Ja sitten se on sitä siinä. Ja sitten etsitään kauppa jostain. Ja joku, jolle me voi myydä tämän kauhean orja-armeijan tai sotavankiarmeijan. Mennään Uksaali sittenkin, kun sä lähempään kerran. Toivon, että en mä unohtanut mitään. Tuolla toi kaveri, joka on menetty pian.
juhlat tilpat kassissa, näissä on vähän huono aika tälleen sota-aikaan. Ja vasen EPTV. Tuolla on nämä yks niitten tyyppi trollaamassa. Oli nämä taistelussakin ja mennään saattaista kavei sieltä sitten. Kyllä, rahaa tulee paljon. Tämä on erinomaista. Erinomainen asioiden kehitys. Positiivisen suuntaan. Nähän se mennä. Tuo meni tonne. Ai niin ne kengät, aivan. Oidas ne, mulla on silti vielä inventaariamme näkeminen. Tupidon! Kengät. Onko jollakin huonot kengät? Ei oikeastaan, se on sattuna kyllä, mutta... Siinä voisit ehkä hyötyä näistä. Teoriassa. Jos näyttää tyhmiltä, niin sitten mennään. Okei, joo, myydä vaan kengät, niissä on kumminkin tarpeeksi rahaa. Kohtuu paljon rahaa. Voisiko antaa yhden käden miakkani jollekin? Näin voisi käydä. Näin voisin tehdä, koska se on kumminkin pirun hyvä yhden käden miakka. Ei kun mä pidän sen itteni, niin jos mä päätän yhtäkkiä vaihtaa sitä asiasta, niin sit se saas käyttämään ihan kusessa siinä kohtaa. Kun tää olisi hankin erilaiset aseet käyttöön. Siinä varjoisi, ok. Löytyykö täältä mitä hauska vastinetta tuolla kahden käden kirveelle? Bardishelle. Joka on siis ihan oikea asia, vaikka näyttääkin ihan fantastiselta väliltä. Kirkiteli tarmo. No se jääpää tässä. Mistä olisi kuinka paljon rahaa mulla oikeesti, niin mä voisin jopa mennä naimisiin. Erinomaista. Koska nyt mulla riittää rahat siihen. Ja mä voin saada enemmän kamaa toisaalta. Jaa joo. Mikä sarmia toi on? Tai minkä valtakunnan? Saranini enku peräti. Okei. Mä en ole ihan hereillä aikaisemmin. Ja nyt mun täytyy oikeastaan vähän niinku vältellä taistelu, että mä satuupani. Ja joo, tilanne on nyt, mulla on jousipyssy. Mut mä taat... Aivan mä taatteen niitä nuolia lisää, aivan että mä voin kovat kiveen sen. Koska ne on ne kiveen, niin mä vaan taat, että oo, minä blokkaan sieltä, mut sit en kuitenkaan tykkää. Ja mulla on kahden käden kiveen, mä sanon tolleen, että ei tyy sen hyvä taistelussa. Okei. Okay. Sulla on lähtee. Mun tekoäly kaverilla, niin oli jotain vielä vähemmän tyyppejä kuin vastustaja. Ja nyt sä vaan tolleen, hei minä lähden sotaan. Vaikka toisessa mun armeeni aina, joka oikeesti tästä pystyy tappelemaan. Mutta tekoäly ei asiasta välitä. Joo, se miettii päässä ampumaan, mikä on suuri ongelma. Niin näyttää olevan melkein pelkästään ratsuväkeä, mikä on varsin poikkeuksellista ja vaarallista, koska ne on hyvää ratsuväkeä. Eikö nää kerkiittää? Okei, mä tulkittiin väärin kansallisuuden. Tulkittiin heidät toiseksi itämaiseksi kansaksi. Onko he rasisti? Enkä. Okei, se kaikki vaan lähtee rynnäkköön, koska ne on todella heikkoa jalkaväkeä vastaan. Mikä mä lähden vähän uhkarohkeasti lyömään niitä kirveellä. Ja taas lyödäs toi urpo. Toi niitä kenraali. Joo, koska se ainoa tyyppi, joka itse menee tuommoisessa varusteessa minnekä... Huop! Kyllä, valtavalla kirveellä turpa. Vaasin eliitti jätkä, toi niitten kunkkumies. Hyvin varustautunut tuossa. Ja kuoli kumminkin. Saisko sen vangiksi? Oho. se on vaan niinku nous. Se oli sellainen niinku, että se oli niinku... Vaikka tekoäly niinku tiedosti, että mä tulen auttamaan sitä ja sillä lailla siinä taistelussa, niin taas sillä lailla, että sinä pelastit minut henkihäveistä. Eiku mä vapautin sen. Oi, tää on erinomaista. Erinomaista. Se itse sen epäavastun se kavi, jonka mä pelasin, mutta, tai autoin taistelussa, mutta okei. Okay. Erinomaista. Ja militiat mä käyn, koska niistä ei saa yhtä paljon raaka näistä. Maanviljelijä, tule armeijaamme. Kyllä, se kannatti ilmeisesti antaa sille niitä toi pisteitä, niitä lootingiin, niitä pisteitä sille yhdelle tyypille, koska nyt tulee hyvä kamaa. Nyt tulee hyvä kamaa. Vaikka niitä ei suu paljon. Mikä on varsin erinomaista se rasautuna. Okei, nyt saa uuden kypärän tämä jätkä. Tämä? Vai tämä? Okei, saat näyttää mongolille.
Mitä? Kyllä, sinä varmasti toista tuulen kypärän. Kyllä. Vai tehdäänkö kypärän vaihdos? Ää vai onko sinne ihan vitolle? Okei, sä oot ihan ollolle. Okei. Ja siinä sitten oikeastaan onkin. Kyllä. Peli luistaa ja hyvin. Hyvin. Mulla on nyt 100 hengen armeijakin vielä. 100 tyyppiä ja 5 heistä saman sen verran määrä vankea. Mä olisin, että video vois varmaan katketa pian. Varmaan aika tulee semmonen aika pikkuita. Myydäs vielä nämä kamat. Ja katsotaan sitten siitä. Eikö ne nyt on? What? Ei, okei. Katoin hetken aikaa, ettei sinne paremmin kuin se oikeasti on. Joo. Hetkona. Tuo oli ihan hyväkin miekka itseasiassa. Enpä tuohon seipra. Ei tapeksu. Juu, ei. Hevonen. Ei nyt vielä. Tixke Larmar. Joo, maksaa suivite. Suin osa mun rahasta, vaikka onkin huonompi kuin se panssa. Eikö ei itse asiassa, mut kumminkin. Melkein. Vain vähän parempi kuin mitä minulla on jo. Okei, mä itse asiassa voisin tehdä niin, että mä vaihdetaan takastaan, koska toi Neil on siis tää on hyvä, jos mä jalan tää kahden käden kirves, mutta muusta tauksessa ei oikeastaan. Et se on vähän semmonen. Ja juu, video vois katketa tähän.